Että... Joo, moro ihmiset. Joo, tosiaankin Silent ja... Villimies. No niin, tähän menee ihan suunnitellusti. Ja tosiaankin mun... joo, ja toi on Mash, joka tuolla... Ei. No okei, ei ole. Se ei ole Mash. Siis tosiaankin... mun molemmat edelliset YouTube-käyttäjät poistettiin sen takia, koska ne rikko copyright-juttuja ja tekijänoikeuslakeja ja tollasta, niin... Niin. Joo. Let's play. Niin, nyt on tällainen, että let's play, aloita tilisi luvaminen. Elikkä me tehdään, eikä tämän niin kun, pelin idea on se, että mä saan tehtyä mun uuden YouTube-käyttäjätilin. Ja te voitte ehdottaa, että mikä sen nimeksi tulisi, paitsi että se on vähän tyhmä, koska mä en pysty loudaa tätä videoa tonne ilman, että mulla on se tili. Pam, pam, pam. Niin. Paitsi just mä haluatko sä ladata tän sinne sun käyttäjä. Pistääkö striimi päälle? Ei, ei. Joudutaan odottaa tai 2 tuntia, että porukkaa tulee sinne, ja sit mun pitää jo lähteäkin. Mut joo, okei. Okay. Eka vaihe olisi, että laita sähköpostiosoite. Ja koska me ollaan tällaisia kauheat hakkeroijia, niin me laitetaan tänne... Joo. Vanha sähköpostiosoite on tossa. Elikkä sitä emme tule käyttämään, koska se poistaisi sen automaattisesti. Elikkä pistämme tämän minun... Hieman uudemman, eli thesilentsoundprod@hotmail.com. Sinne voitte lähettää fadipostia. Siinä mulla on mietitty käyttäjänimiä vähän, niin mikään näistä ei ole käynyt. Joko sen takia, että niissä on ollut väärin kirjainsysteemejä, tai sitten ne on varattu. Ja sitten meillä on nyt tällaisia hienoja vaihtoehtoja, niin kuin The Silent Sound Full. Se on hieno. The Silent Soundable. Mr. Silent Sound. Sitten Silent Sound 100, eli varmaan on sit, Silent Sound on varmaan niin suosittu nimi, että niinku, mulla on varmaan jotain 99 fania tuolla jossain. Nimi. Niin. Sitten on Super Silent Sound. Oh yeah. Että aluksi on niinku NES ja sitten on SNES, niin sitten on aluksi on Silent, sitten on Super Silent. Sitten on Silent Soundification. Et joo, et en mä tiedä, näistä kaikki nimet vaikuttaa ja sellaiset, että en mä viittis oikein. Mikä sit on? Hei, onks muuten Silent Nalle? Mitä? Itse hakkaan tikulla tälläkin hetkellä asioita. Ai niin, kun se on virheellinen nimi. Joo, kun tossa on virheellinen käyttäjänimi. Hei, se on Silent Nalle, voisi tehdä oman YouTube-käyttäjänsä. Mut sitä emme rupea, koska... Joo. No niin, mä heitäpä jotain ehdotuksia, mitä mä... Se vähän riippuu, minkälaista haluat. Meidän muu tulee vaan mieleen joku Ultra Silent 13 mieleen, että Vai mitä jos tekis niinku Mämmi Kunniat ja kun niidenkin kanava joskus poistettiin, niin sit ne laittoi se uudestaan pystyyn, mutta se oli Mämmi Kunnian 2. Jos mä laitan The Silent Sound Prod 2. Tai sitten niinku Season 2. Joo. mikä? Mitä mä? Oli ihan randomisti, mutta tuolla latautuu Mulla pitäis oikeesti kyllä löytyä näitä ideoita. Siis tuolla latautuu tosiaankin Silent Hill-jaksoja. No mä en tiedä, että viittis mä lataa niitä, koska... sit me odottais aloittaa jaksosta 13. Niin se olisi vähän niinku, että mitä vittua. Kuka tietää? No en mä tiedä, mulla löytyy ne jaksojen jutut, niin kun, siis ne ite videot. Mut ei ääniraitoi. Niin mä olisin kai sit noi video niinku uudelleen jälkiselostaa. Paitsi kun ne on tehty noin vuosi sitten, niin mä en muista ollenkaan, mitä siinä pitäisi. Tai sitten mä voisin vaan pelata uudestaan ne ekat kohdat.
Se olisi ehkä järkevin niin aloittaa alusta. Periaatteessa joo. Niin. Mut kun tosta oli niin hyvää läppää tossa. No jaa. Kuoli. Vittu mä olin. Mut hitto, oikeesti. Mitä helvettiä mä keksisin? Joo, joku nimi oli siinä kiva. Niin. Käyttäjä. Hei! Mä semmoista tuskin käytetty kuin Rampenator. Ai perke. Tää Ramperdos. Eikö joo. Se vielä parempi? Hei, onks pelkästään Rampe käytetty? Rampe ei ole saatavilla. Aika, mutta... aika trolli oli. Joo. Mutta nämä käyttäjänimet ovat... Mitä Rampeisation? Rampe 31 ja Rampefication. Wow. No niin, mä laitan Mashpulp, katsotaan mitä. Eiku Mikke! Itseasiassa Mashpulp on ehkä vielä käyttämättä ja mun pitäis... Toivottavasti nyt kaikki, jotka katsoo tän, niin ei varaa no niin. Sitä itselleen, koska... on pitänyt tehdä... Mikestä ei tuu mitään luovia. Valitettavasti. Ja Mikke ei ole saatavilla, mutta nämä käyttäjänimet ovat... Mikke 5675, Mikke 398 ja Mikke 4455. Et... Mitä Project Silent Wolf? Mitä jos mä laitan Project Silent Sound? Sound. Niin, se voisi olla ihan hyvä. Se olisi ainakin tutun kuulunut. Siinä lukee Mikke, ja Mikke ei ole saatavilla. Olet hävinnyt peliin. Elikkä... Sitä on hankalaa kirjoittaa niinku... Niin, mutta hei, mä pystyn käyttämään... Niinku, ihan tossa muuten random pizzan pala. Caps lockia. Eiku, mitä vittu? Mitä vittu? Mikä on ongelma? Siis kun mä yritän yhden käden kirjoittaa, kun mä oon tottunut käyttää Swiftia, niin sit, kun se on tosi hankalaa, tiiäksä, kun mä saisin peukalolla just painettua Swiftia, mut sit mä en saa mun niinku pikkurillia tohon P-her kunnoon. Yes. Niin sit ratkaisu on, että otetaan caps locki käyttöön ja uudestaan, koska se olikin äsken näköjään käytössä. Noin. Aika siisti. Wow. Hei, jos pelkkä P, onko se käytös? P ei ole saatavilla. Nämä käyttäjänimet ovat. Ja sitten on vaan jotain P jotain. Mistä YouTube perkele? YouTube perkele. Se olisi aika hieno. Niin kuin tosissa olla välilyöntiä. Käyttäjänimeä ei ole saatavilla. Hitto, mä olisin halunnut se. Elikkä toisin sanoen se on olemassa. Eiköhän etitä jo sun pakko. Pitäisikö etsiä ihan saman tien? Eti. En mä vitti. Tää pitkittyy tää video ihan turhaa. Kummiski. Ei mistä vetoi, että YouTube vetää jotkut copyright-jutut tähänkin video sen takia, kun mä oon käyttänyt heidän sivustoa. Ja se on varmaan niin. Mut kumminkin. Kummiski. Joo. Project. Nyt. Sound. Noniin. Se on saatavilla. Yes. Project Silent Sound. Nyt kaikki huomaa, että me ollaan samaa jengiä. Joo. Kun me ollaan projekteja molemmat. Joo. No niin. Ja asuks me Suomessa? Indonesiassa. Okei, mä pistän Indonesiaan. Mitä Saint Vincent? Siisti paikka. Onks me Saksassa vai Samoalla? Et sinä nationalisti joo. Suomi. Sri Lanka. Älkää siis, minä en pidä siis saksalaisia nationalisteina, vaan siis ja, se oli pientä referenssiä niin. Juskiin. Ja
nyt kaikki saa tietää, niin kuin, joo, mä, kaikki tietääkin, että mä oon ton ikäinen, että mä olen 15. marraskuuta 92 syntynyt en nainen, vai kukusori on tossa, mutta mä oon myös. Ja sit, mä joo. Okei, sitten anna muiden löytää kanavani. Anna muiden löytää kanavani YouTubessa, jos he tietävät sähköpostiosoitteeni. Kyllä, koska tämä menee nyt tuohon edelliseen tai uuteen sähköpostiin. Kyllä se vanha yhä käytössä, mut joo. Pitäisikö lukea tää Terms of Service tässä ihan? Ei kun ei, mitä vittu. Kui pitkä tää on? Herra Jumala. Tää jatkuu ja jatkuu. Nyt tässä on jotain raketusta. Kun käpsii spämmätty. You agree that your use of the services shall be at your sole risk, to the fullest extent, permitted by law, YouTube, its officers, mitä? Directors, employees, and agents. Mitä vit? Onks ne siis? Mä en tiedäkään, että YouTubella omat SWAT-joukot. Aijaa. Hyvä tietää. You affirm that you are either more than 18 years old. Joo, en mä tiedä. Tää menee vaan. Mä tipuin. Niin, Ja sinne meni mun kaikki tavara! Anteeksi. Noni, hyväksyn. Kyllä sähkövuus. Pitäisikö mun vaan... Hetkinen. Jospa mä... Tuossa lukee varmaan defam, jos mä nyt väärin huomaa. Joo, ja mä voisin varmaan sit... Mikä olisi hyvä salasana? Joo. Se... Mäsgu parasgu morsbukapa. Okei, selvä. Joo, jospa mä... Toivottavasti sillä aikaa katsella vaikka tätä YouTuben logoa, kun mä... Mes gubares gubros paremmin. Joo. Sitä on jo Venäjältä pikkuhiljaa. Joo. Paitsi he ette edes näe sitä, kun mä kirjoitan, koska siihen tulee noin. Joo. Apu. Vau. Vittu pakko. Aika jäätävä paikka. Ota käyttöön verkkohistoria. No en ota. Mä en tiedä mikä se on. Lisätietoja. En mä viitti alkaa. Luo minulle tili! Huutomerkki! Fail. Noni. Tarkista sähköposti sieltä. Ei! Creeperi! Oh yeah! Oh yeah! Nyt on... Mene pois senkin hää. Nyt! Tässä se on. Tässä on muuskoti. Tässä on muuskoti. Minä en vittu jaksa enää pelata Minecraftia, kun se on ihan paska. Onko se paska, kun sä et osaa sitä vai? Joo. Okei. Okay. Hoho. Noni. Voisin pelata vaikka Clannadia, koska en osaa sitäkään. Joo, tähän olisi nyt ihan hyvä lopettaa. Ikää.